Tuollakin on toinen. Aatella porukka kun kahta kankkii. Meikä rippi sitä tähän. Nyt alkaa tippumaan vähän paljon. Saatte äkkisenä tän näy, ketä halukkaat ton kompsalle. Paitsi tuo yks. Kuoliks tää äijä vai mihin tää juosi? Mistä yks? Tossa. Mä en näe, että se saattais tulla jopa sinun konfliktuun yksinä. Joo. Ei ku kaks, niitä oli kaks. Tota, ainakin mitä teen, niin elää liiku enää yhtä tuminaa, ei ku. Ase kättä ja... Sitten lonkalta. Refleksi mennä pistä tähtäämään, niin ei tähtäystä, vaan lonkalta. Tai sitten rauta tähtää on tuonne. Toi nää. Mä oon jäänyt. Ammo! Ovii kiinni vielä. Munaavi! Ei vittu, minä saan. Ota klipillä. Ota minä klipillä. Tosiaan. Tervetuloa vaan. Saatana. Se on vittu.